Big government, big tech, big pharma, big whatever. Tämä kaikki saattaa olla dinosauruslandiaa, sillä meitä lähestyy asteroidi, joka saattaa muuttaa tämän kaiken. Ja se on tämän lähetyksen aihe. Tämä on 23 minuuttia. Mä oon Heikelä. Tuolla on Koskelo. Koskelolla ei tänään oikein maistunut tulla töihin. Hän on, hän on kalassa, mutta palaa toivottavasti pikimiten. Oikeasti Arto on siis altistunut, mutta... Öö, nyt me ollaan täällä. Öö, NFT, epäjumala, Tommi takana. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Me huudeltiin tuossa, että olisi kiva, jos tulisi joku NFT-asiantuntija kertoa, miten tämä oikeasti menee. Ja sä viittasit. Joo, kyllä. Propsit siitä. Joo, totta kai. Totta, niin ohjelma suurena fanina, niin piti tota, nostaa totta kai käsi ylös heti. <laughs> <laughs> Okei. Okay. Nyt niin, jos lähdetään isosta kuvasta. Mm. Väittävät, että NFT tai ylipäänsä lohkoketju. Mm -hmm tulee muuttamaan maailmaa niin, että me voidaan luopua tällaisista portinvartioista, kuten suuret yhtiöt, jotka vartioi luottamustamme, tai osaltaan myös niin kuin hallitukset tai hallintakeino, niin kuin me se ymmärretään. Uskotko siihen? Joo, no tota, Tietysti jos miettii NFT-tä, sit miettii vaikka näitä lohkoketjuja ja tavallaan sitä decentralisaatioteknologiaa ehkä vähän laajemmin, niin ne nft ehkä ne apinankuvat ei sit siihen ihan yllä, mutta sitten ehkä nämä decentralisaatioteknologiat saattaa jonkinlaisessa tulevaisuudessa, skenaariossa ehkä johonkin tämmöiseen yltää. Mm. Mutta tota, ne on kuitenkin aika silleen lapsenkengissä vielä toistaiseksi, että tavallaan se teknologian maturiteettitaso on tosi alhainen, mutta tota... Uh, Sanotaan näin, että jossain, jossain niin 10-20 vuoden säteellä, niin ehkä voitaisiin alkaa niinku utopiaa rakentaa, jossa decentralisaatioteknologian teknologian avulla ihmiset voisivat itse hallita itseään, eikä tarvitsisi poliitikkojen enää tavallaan, eikä valta, niin, valtarakenteiden sanella hommia, mutta tota, mm. siitä ollaan vielä aika kaukana. Joo, eh, mutta se hämöttää ja osa jengistä uhoa, että tämä tulee muuttamaan ihan kaiken tämä peli. mikä siinä? se olisi kovin tervetullut ainakin niin joltain osin, musta tuntuu. Sä lupasit kertoa meille vähän NFTistä, kun emme oikein ymmärrä Artokas niistä mitään, niin nyt me oltaisiin niin kuunteluoppilaina. Mitäs, jos lähdetään perusasioista? <coughs> Joo, tota, haluaisinko katsoa ehkä vähän jotain semmoista pientä kuvaa siitä, että mitä Joo. se, se NFT-ekosysteemi saattaisi näyttää. Käy. Eli tota, mikä if men NFT? Mitä sä oot laatinut meille siis ihan slideshow? Mä teen ihan niinku slideshow ja kaikki valmiiksi. <laughs> okay, arvostan. Ja tota, tietysti NFT niinku, se on aika, aika silleen niinku monipuolinen konsepti siinä, sinällään, sitä voisi niinku lähteä selittämään aika monesta kulmasta. Joo. se on niinku sama aikaan taidetta, teknologiaa, koodia ja niin poispäin. Ja tota, kuitenkin niin kuin, tällaisella niin tasolla tai sanotaan, että teknologisella tasolla ehkä hyvä ymmärtää ihan basics siitä, niin kuin, että mikä se niin. on, että miten se toimii. Okay. Mutta sitten taas ehkä tämä blockchain on nyt sen verran tullut henkilö tutuksi, sitä ei varmaan tarvi. En mä tiedä, ehkä, ehkä niin kuin, Musta tuntuu, että mä oon jossain siis seminaarissa tällä hetkellä, koska <hysy> ei ole <ajatellen hysy> tällaiset palikat tänne. <hysy> niin <hysy> kerro nyt äkkiä ennen kuin tulee ihottomaan. Eli, eli, mä kerron nopeasti, että, et siis NFT on siis älysopimuksissa eläviä koodinpätkiä, jotka saattaa olla liitettynä esimerkiksi johonkin vähän isompiin datapalasiin, jotka sitten taas elää tämmöisessä niin hajautetussa tiedostopilvessä. Okei. Okay. Ja tämä Ethereum blockchain on nyt esimerkkinä. Toimii semmoisena niin niinku serverinä tavallaan tässä. Joo. Ethereum, joka taitaa olla arvotettuna per yksikkö, niin toisiksi arvokkain Bitcoinin jälkeen tällä hetkellä näistä kryptoista, niin äh, onko mä ymmärtänyt, oikein, että toi Ethereum on, on Tämän kaiken keskiössä, kun myydään näitä digitaalisia tontteja tai tätä Joo, taidetta. Joo, kyllä, kyllä. Joo, Ethereum on yksi näistä niin pääblockchaineista pää tavallaan tässä niin NFT-skenessä. Joo. Äh, tota, äh, Syitä on tietysti monia, siellä on aika kalliit transaktiot sinänsä, että sieltä tulisi niin haastajia tavallaan takaa solannat ja avaksit sun muut. Mutta, tota, mutta tällä hetkellä kuitenkin Ethereumin suurin etu on se, että se on niinku oikeasti decentralisoitu ja, ja tota, se on tietysti niinku tietoturvallinen ja se on ollut pitkään niinku olemassa, että et se niinku, ö, on sin, silleen niinku arvostettu ja sen, sen takia ehkä niinku suurin osa näistä niinku NFT-projekteista on hmm. tuolla Ethereumissa. Hei, välikysymyksenä tähän. Mikä on todennäköisyys silloin, että joku kehittää sen supertietokoneen, joka pystyy häkkäämään tuon blockchainin lopulta? Joo, no tota, just kuuntelin jonkun haastelun tuosta noista kvanttitietokoneista, että tota, et siinä vaiheessa kun kvanttitietokoneet on sillä, sillä niin kupittitasolla, että ne pystyis häksään niin tota, suojaukset pois noista blockchaineista, niin, mm. niin, tavallaan sit siinä vaiheessa blockchainit on pystynyt sen suojauksen niin vaihtamaan toisen tyyppisiin suojausmekanismeihin, joita jo kehitetään ikään kuin, jotka on niin sanotusti quantum resistant. Niin no, että... niin. Koska se on vähän koistinen sitten, että jos joku yksi tietokone maailmassa pystyy sen tekemään, niin se ikävä kyllä ei enää pidä vettä. Näin on. Se on aika tärkeä asia. All right. No niin, NFT-ekosysteemi. Mitä sitten? Sinulla on kuvia. Joo, ihan vaan tämmöisiä vähän niin kuin havainnollistavia kuvia. Mm. Tietysti niin kuin, kaikki varmaan tässä vaiheessa nähneet niin nähnyt nämä perus kuvat niin kuin jostain Board Ape e Yacht mm. tai tämmöiset, jotka on myynyt jossain sotepys niin aika kalliilla ja näin. Mutta NFT on tietysti niin kuin, on aika paljon käyttötarkoituksia. Ja sitä voisi niin konseptuaalisesti kuvata tämmöisenä niin digitaalisena objektina, johon sulla on omistusoikeus, joka säilyy periaatteessa sulla ikuisesti. Tai niin, kun kuin sulla on nämä sun private keys hallussa, eli sen lompakon avaimet. Ja. kuin. Ja tuota, pelit on ehkä yksi tämmönen hyvä esimerkki NFTstä. Tuossa on ollut tuo Axie Infinity, tämmöinen niinku, peli, NFT-peli, joka on... Ää... Jos on niitä kissoja, niitä pulleita kissoja. Joo, just tai... niitä, ja joo. joo. Ja, ja tuota, sehän on noussut, se markkina-arvo on noussut varmaan 20-30 miljardiin suunnilleen 2018 vuodesta asti. Ja, ja, ja se, että miksi meillä on niin kuin, näitä nft peleissä, tai miksi niin kuin, tavarat peleissä voisi olla nft on se, että jos vaikka World of Warcraftissa sanotaan, se, niin kuin, totani, käytät aikaa siihen, että sä hommaat jotain miekkoja tai kilpiä siellä. Ja, ja tota, Sitten kuuden kuukauden päästä, kun, kun sulla on kaikki nämä parhaat esineet, niin Blizzard päättääkin, että hei, nyt tulee lisäosa, ja itse asiassa nämä kaikki sun esineet on niinku hyödyttömiä tässä vaiheessa. <laughs> <laughs> Eli tota, kaikki tämä työ, minkä sä oot niinku laittanut siihen, niin nyt se menee roskikseen. Ja tota, tai sitten vaikka se firma menee konkkaa ja, ja, ja tota, ne esineet on tavallaan arvottomia. Eli sä et niinku omista niitä esineitä silleen tavallaan siinä pelissä oikeasti. Olla vaan sulla niinku vaan ikään kuin käyttöoikeus niihin tämmöisessä niinku pelissä, joka on niin keskitetysti niinku hostattu. Se on yhden firman käsissä mitä sille tapahtuu. Just näin. Ja tota, NFTs tavallaan se on niinku, ö, päälaillaan sitten, eli NFTs sä kuin niinku, jokainen esine voi esimerkiksi jossain pelissä olla NFT, jolloin mm. sulla on niinku omistusoikeus heti alusta asti niihin ö, esineisiin ja sä voit tehdä niillä mitä vaan, sä voit myydä niitä vapaalla markkinoilla tai mitä vaan. Ja tota, x Infinitissa esimerkiksi, niin sä voit kehittää sitten taas niitä hahmoja, esimerkiksi, että myydä niitä hahmoja eteenpäin vaikka. Joo, totta sama kyllä, mutta täytyy sanoa, siis kymmenen vuotta sitten jo jengi Vovissa mm. nimenomaan. Että et, sehän oli jonkun korealaisen Janu duuni, että se <laughs> kyllä, pelasi kyllä, sitä kyllä. aivan raivolla Vavala ja hommasi kulmaa. kaikki parhaat kammat ja sitten kyllä. Ne myi sen hahmo eteenpäin rikkaalle länsimaalle. Tämä okei, okay, Etelä-Korea on myös länsimaa, siis so to speak. Mutta. Kyllä. Ja, siis, uh, Tuohan on periaatteessa niin kuin kiellettyä siis niin kuin näissä peleissä. Mm. Että se, niin kuin se yhtiö periaatteessa kieltää sen. Ja, mm. ja Steam, tämä PC-peli, tämmöinen niin kuin platformi, niin sehän myös nyt kielsi sitten NFT-pelit, koska se rikkoo niiden Bismalli periaatteessa kokonaan. Eli, eli jos sun bismalli on se, että sä myyt niin kuin jotain, jotain niin kuin tavaroita, vaikka kosmeettisia tavaroita ihmisille euroilla, niin tota, sitten jos tulee NFT, niin sut lähteekin se hallinto tavallaan siihen kokonaan. Ja sitten ihmiset käy niinku itse Ja sitten sä et ole enää välikätenä siinä. Tässä on nyt ehkä se e, isompi asia tässä kaikessa. Mm. Katselin sellaistakin kuin DAP, d a p, -P Decentralized, decentralized App. Mm -hmm. siinä missä nuo appit, mitä me ollaan totuttu käyttämään nyt älypuhelimissa ja miksei on tietokoneissakin, niin niissähän on aina se, että siellä se toinen osapuoli on joku yritys, joka tarjoaa sen appi, ja se kerää sulta informaation siitä, kenties myy sen eteenpäin, tai tietyllä tavalla se kaikki on niin sen yhden yrityksen hallinnassa. Kyllä. No nyt sitten puhutaan, että jatkossa nämä niinku lohkoketjuperiaatteella, tai tulee näitä appeja, jotka toimii lohkoketjuperiaatteella, kenties niitä jo on. Mm -hmm. Ja, ja onko meidän tulevaisuuden matkapuhelin sellainen, missä meitä ei huorata koko ajan eteenpäin, vaan... Niitä on niin, tuossa, niin kuin yksityisyys ja tämmöinen on Niin, tämä <tum> on <tum> <tum> uh, Joo, vaikea sanoa. Tota, uh, niin kuin mä sanoin tavallaan siinä alussa, niin tämä uh, teknologia sinällään on tosi, niin uh, se maturiteettitaso on tosi alhainen niin kuin vieläkin, vaikka se hy, niin kuin, uh, arvostus on tosi korkealla ja hype on aika korkealla sinänsä. Niin tota, uh, uh, dapit, niitä on aika paljon joo. Et niitä on ehkä niin uh, kuin, sanotaan tosi niin uh, decentralized finance puolella, ehkä vähän enemmän. Josefeta <bivari> että että, tota, että tämmöisiä niin kuin, äh, niin kuin innovaatioita, jotka, jotka niin kuin tekee uudenlaisia niin no, finanssiin liittyviä niin kuin, asioita, joita ei pysty ehkä tekemään edes niin kuin, perinteisessä maailmassa, niin, niin tota, siellä nämä niin kuin, on ehkä vähän yleisemmässä niin kuin, käytössä ja siellä on niitä huomattavasti ehkä enemmän. Uh, NFTissä dapit voisi ehkä sanoa, että, että tuota, niin tavallaan dappeja voisi olla tämmöistä DAOt, me voin ehkä vähän selittää niistä myöhemmin vähän lisää. Doubt. Doubt. Okay. Okay. Ja tota, eli tämmöistä decentralized autonomous organizations. <laughs> no, niin. Tässä on aika paljon terminologiaa. Menee aika nöörty, <laughs> mutta ei mutta sopii mulle. <laughs> joo. Niin, tota, no, ehkä se meni nörtikö siinä vaiheessa, kun mentiin Voviin. Mutta, joo, niin tota... Se, että, et onko sitten kännykä, kännykäs niin dappeja missä vaiheessa, niin tota, <laughs> mä en ehkä itse näe ihan vielä ainakaan. Öö, ja sitten sit jos miettii, niin kun, että sulla olisi vaikka Decent Life Voltti tai jotain, niin, niin tota, semmoisen tekeminen niin vaikka Ethereumin päälle, niin voisi olla aika silleen, niin hidas. Tai se, se on aika hidas tavallaan. Kyllä. E, mutta tota, ja sitten se niin kun, myös sotisi tämmöisiä keskitettyjä bisnesmalleja vastaan, jolloin sen niin kun, hostaminen vaikka Google Playissa voisi olla vähän silleen outoa tavallaan. Kyllä. Niin tuossahan to, se siis just on, että jos ajatellaan tota ohjelmointia, vaikka talon rakentamiseen verrattavana asiana, niin monta kertaa sellaisille ihmisille, jotka ei koskaan ollut koodin kanssa missään tekemisissä, niin ne sanoo aina silleen, että hei, tämähän on helppo, tämä on nollia ykkösiä, pistät sen vaan sinne koneelle, niin sitten sit se tapahtuu. et, se on vähän sama kuin sä vertaisit sitä silleen, että no, rakennat tuosta kerrostaloa. eihän se ole muuta kuin sementtiä ja terästä ja mitä siihen tulee. Jonkun pitää laittaa aika pirusti efforttiin siihen. Nyt sille, jos ajatellaan, tuollaisia suuria korporaatioita, jotka, jotka tekevät vaikka näitä äppejä, niin ne panostaa siihen kuitenkin miljooniin, siis miljooniin, miljooniin. Siihen pannaan niin tuhansia, tuhansia työtunteja Jep. tai työ, työvuosia kenties Jep. jopa. Niin sitten ö, on selvää, että sillä saadaan sillä panostuksella jotain aikaa, joka on sitten meille hyödyllistä tai mm. käyttäjälleen niin kuin hyvä. Mm. Niin se on totta, että miten tuollainen keskittämätön tai hajautettu systeemi mm -hmm. harrastepohjalta kenties, jengi vähän tekee sitä. Niin, niin. vähän sille kotikotoisuudelle niin, silloin niin, täällä niin, vähän käppäilee. Niin, niin. Vo voiko se kilpailla koskaan? <köhön> <köhön> niin. Joo, tota, ö, sanoisin, että voi, voi kilpailla, mutta se just, että tavallaan, että jos miettii sitä, että miten teknologiat ylipäätään kehittyy, että 97 varmaan kukaan ei olisi voinut sanoa, että internetin vaikka joku use case tulee olemaan Facebook, niin tän, niin nykyään, tai, tai Joo. Instagram tai whatever. Ee, niin saman tapaan niin kuin tässä, niin se on varmaan tässä vaiheessa vielä aika vaikea sanoa, että mit, mikä tulee olemaan sitten se oikea tavallaan niin käyttökohde. Että NFT on ehkä yksi sellainen niin, kuin niin sanottu killer-appi ehkä nyt jo. Mutta se ei ole semmoinen kuitenkaan ihan vielä semmoinen, joka niin kuin, teet, se täysin vaikka löysi mainstreamin niin kuin kokonaan vaikka läpi si siten, että se on olisi mm. niin että kaikilla on kohta iPhone-tyyppisesti. Kyllä. <coughs> niin tota, e, Mutta sitten samaan aikaan jengi yrittää ehkä vähän hakea niitä semmoisia käyttökohteita sieltä niin kuin reaalimaailman puolelta tänne kryptoon. Ja, ja, se ei yleensä oikein hirveän hyvin toimi. Niin sitten NFT on ehkä hyvä esimerkki siitä, että ne krypton niin kuin tavallaan use case tulee aina sieltä niin kuin sen niin kuin skenen ja teknologian space niin kuin sisältä, tavallaan. Että et se ei ole ihan täysin semmoista niinku nykyään enää. Et siellä niin kuin, ää, kuitenkin startupit saa vaikka näillä NFT-projekteillakin sä julkaiset semmoisen niin, niin sanotun 10 000 niin kuin NFT collectionin, niin sä saat startuppina saat saada, niin tuossa oli eilen esimerkiksi yksi tämmönen niin NFT launchi niin siellä tota, semmoista pari miltsiä tulee niin puolestunnissa rahoitusta niin sun, sun tavallaan niin kuin projektille. Tää. Niin, että niinku, et silleen ehkä perinteisessä startup-maailmassa joudut etkä aikaa grindaa ja sitten hakee niinku WC-jältä joku sata tonnia ja sitten sä niinku syöt näkkäriä ja tälleen. <tos> <tos> niin tota, <tos> <tos> niin tuossa niinku, <coughs> there, niin. Tossa niinku aika pienellä työllä, <tos> <tos> mutta aika isolla markkinointipanoksella, niin tota saat saada aika hyvän tämmöisen niinku rahoituksen tavallaan. Ja samahan pätee tietysti myös niinku ns. perinteisen krypton puolella, että siellä niinku näillä token launchilla saa myös niinku potentiaalisesti ja hyviä niinku rahoitus. Ja no, mutta kuinka pitkä matka meillä on siihen, että niitä on... Ni, niin monta tuhatta projektia, jotka starttaa samana päivänä ja ne mm. hukkuu toistensa sekaan? Me ollaan siellä varmaan tänään nft ainakin. <laughs> <laughs> siellä, on, niin kuin, siellä, on, äh, siellä on tosi paljon kaikkea, niin kuin, äh, ihan puhtaat skämmejä, ja sitten siellä on niin kuin, tosi paljon niin kuin, huonolaatuisia projekteja. Äh, siellä on erittäin paljon projekteja, jotka niin kuin epäonnistuu äh, aika nopeasti periaatteessa. NFT äh, äh, on sellaisia niin mielenkiintoisia trendejä tavallaan, jotka niin kuin, niin elää sen niin skenen sisällä ja sitten niin kuin yhtäkkiä ne lähtee. Tuossa oli yksi päivä esimerkiksi yhden, yhden semmoisen tota, intialaisen, ö, tai sori jos on väärä maa, mutta ehkä, niin intialaisen pojan ottanut selfieet viisi vuotta putkeen ja sitten se laittoi ne tota, NFTn myyntiin. Ja sitten ne ollut hetken aikaa siellä OpenSeassa. Sitten joku vaan kommunity päättää, että hei, noin on aika hauska läppä, mm. meemi, ja alkaa mm. niitä, ja sitten se niin kuin räjähtää tavallaan se niin kuin arvo. Kyllä. Ja sitten se jää vaan niinku silleen, thanks, niin niin. se saa rojalteja niistä jokaisesta. Mutta sitten se, se, on herra Hallus, että mikä lentää, mikä ei. Kyllä. Ja, ja tota sen, niinku, niiden trendien analysointi, minulla tässä pari esimerkkiä niinku, työkaluista, niin tota, trendien analysointi on aika semmoista niinku, koko päivästä hommaa. Että sun pitää olla siellä niinku, aika sisällä tavallaan. Että se niin hiffaa, että okei, nyt on tämä niinku, nice projektit trendi just vaikka nyt esimerkiksi tällä hetkellä menossa. Kyllä. Joku Madonna ostaa joku World of Women NFT. Ja sitten kaikki on silleen, Ja sitten joka ikinen mitä, vaan tekemistä naisten kanssa jokainen projekti on Joo, Tää tämä on niin Amerikkaa tää. Snoop ostaa jostain Sadboxista sandboxista tai Decentralandista jonkun tontti, niin sitten joku ostaa sen puolen miljoonaa sen naapuritontti siihen, koska se on en tiedä, jotenkin liikaa. toi kaikki, meillä on aikaa tässä seitsemän minuuttia, haluatko näyttää sieltä, mitä sä haluat seuraavaksi näyttää? Totta tota. mikä nyt voisi olla mielenkiintoista, että meillä on nyt työkaluja tuossa sitten voisi katsoa arvoa nft hintapeliä. Joo, no, kyllä, mulla, mä voin arvoilla. Okei. Okay. Mä, mä veikkaan, että sä ehkä arvaat että nämä niin kuin ekat pari. No, toi on, t o, siis toihan Board Ape ja Club, Kyllä, exo. kyllä. Uh, no, toihan on yksi arvokkaimmista, onko se jopa kakkonen sen toiseksi arvokkain sarja? Joo, se vähän siinä menee ykkösen ja kakkosen välillä. Mm. No, toi, toi saattaa maksaa Siis se on toi nyt joka tapauksessa helvetin kallis, mutta mä heitän, että toi on äh, 7 miljoonaa. Okei, okay, hyvä heitto. Se oli 2,9 milliä vaan. Ah, siis aika halpa. halpa. <laughs> <laughs> Okei <Okay. laughs> aika halpa aina. <laughs> <laughs> ja tavallaan niinku käyttötarkoituksena näillä on niin kuin, tämmöinen eksklusiivinen niin Community Access, joka on mun mielestä ehkä yksi mielenkiintoisimpia niin nft taas sitten käyttötarkoituksia. Mitäs se tarkoittaa? Ei et, tavallaan, että kun sä holdaat tuommoista yhtä nft niin sitten sulla on niin sä voit todistaa sen Discordissa, semmoisessa niin vähän sama, sama tyyppinen, tyyppi, no, kuin WhatsApp vaikka tai Slackki, semmoisessa niinku apissa, voit todistaa, että sä holdaat tuommoista, niin sit sä pääset sinne sisään, sinne kommunityyn. Siis herrain kerhoon. Kyllä, just tämä... <i> tähden... <i> sikari <Nyt> pöytä. <i> Nyt on <i> patriarkaatti keksinyt uuden salajuone. <i> <i> Okei, <Okay>. <Kyllä. i> no niin, eli parempien <i> ihmisten, niin kuin se sanoikin, että se on tuollainen jahti Niin... Kyllä, kyllä. Ja tietysti niinku yksi, yksi, käyttö on näin profile picture, että tavallaan sä voit sitten heittää Twitteriin sun niinku, profiilikuvaksi tän. Ja sitten mm. niinku kaikki huomaa, että haa. Mitä tapahtuu, jos Heikellä laittaa tuon saman profiilikuvaksi? Ei mitään. Öö, no ei se periaatteessa mitään tapahdu, mutta jos sä et oikeasti omista sitä ja sä laitat sen <laughs> niinku, vähän niin kuin tosissaan silleen, <laughs> niin. sinne, niin sit voi ehkä vähän sille kärsiä. Joo, ymmärrän. Mut, et jotkut pitää et jos jää kiinni siitä. Joo, hyvä. Ja Twitter on itse asiassa tulossa semmonen, tota, öö, myös semmonen tota, öö, Niinku kuin, niin kuin NFT tarkistusmekanismi, että sä voit niin verifioida, että sulla on oikeastaan NFT. Yes. Ainakin ne on sanonut, että on kato, vaan, sen. kato vaan, kato vaan. No niin. Mitäs toi? Pikselin möykky? En öö, no ole ikinä nähnyt. Uh, sä oot varmaan tehnyt tähän kuin kompan, maksaa 69 taalaa. Okei, okay, niin tässä oli itse asiassa kompa, <laughs> no. mutta se oli vasta siinä seuraavassa NFTs. <laughs> Eli tää oli sitten kans miljoonan, miljoonan okay. pikseli. Ja tota, tämä on nyt semmoinen tota DAO NFT, eli on tämmöinen niinku known DAO, <coughs> ja tota, eli Decentralized Autonomous Organization, eli tämmöinen niinku firma, jota lainausmerkeissä kukaan ei hallitse, joka on vaan niinku siellä blockchainin sisällä. Ja näköjään sun diast päätelee, he on kerännyt sitten sinne vajaa 60 miljoonaa Amerikan Tossa. taalaa. Joo, kyllä. Eli siellä on niinku semmoinen treasury, johon jokainen, jokainen, tavallaan, kun, aina kun tämmöinen myydään, kerran päivästä tulee uusi tämmöinen known ja tota, se myydään huutokaupalla. Ja aina kun se myydään, niin nämä kaikki ethit laitetaan tuonne treasury, eli tuonne tota, firman kassan lainausmerkeissä. Ja sitten sä saat holdamalla yhtä tämmöistä, niin sä saat äänioikeuden, että mitä niillä rahoilla tehdään. Kato ja ja sitten sulla on semmoinen niin nettisivu, jossa niin äänestellään, että mitäs me tehdään näillä. Ostaanko me vaikka NFTtä niillä tai tontteita. Ei tai... hittu, kun Jallis olisi tainnut tämän. Niin siis, <laughs> <laughs> aikaisemmin, että hän olisi voinut myydä tällaisia. Niin Sitten hän ajatelee liikennytillä ihan toisenlainen kassa. Mieti. <laughs> <laughs> ne olisi mainostanut aina kymppiuutisissa koko mainoskatko ennen vaaleja. Ja helvetti, hienoa. Okei. Okay? Uh, no Sitten oli tämä bonussektori. Mä ajattelin, että tota silleen, <laughs> tuohon tuommoinen kevennys, kevennys pakollisista meemeistä. Okei, meidän pakolliset meemit, eli, eli kaksi ruoska. Öm, joo, Ö, mikä tämän pointti on? Öö, siis se oli vaan ihan vaan kevennystä. ei <laughs> <laughs> me ei tarvitse varmaan käydä sen okay. kun läpi. <laughs> Sillä ei ole hintaa siis toistaiseksi vielä. Sillä ei ole vielä, mutta to toki niin kuin pakolliset meemitkin voisi alkaa laittaa niitä ennästeinä. Ja niin. ehkä jotkut suomalaiset fanit saattaisi ostaa niitä. Ken Suomen markkina vaan on niin, niin toto, pieni katso, sinne tuli <laughs> ruoskan tunnari mm -hmm. samalla. <laughs> niin, tulee just tähän Suomen markkina on aina vaan niin anemisen pieni, että mm. et kun meillä ei löydy täältä hirveän monta miljardööriä tai, tai muita niin ylipäänsä tällaisia kryptomiljonäärejä, minus ehkä sinä. Sä muuten siis teet että tähän täyspäiväisesti. Sen verran pitää sanoa, Joo. siis Tommi on aikaisemmin ollut, missä olemme kohdanneet aikaisemmin, äh, reaktorilla, Joo. Ää, joka on tällainen, niin onko se nyt sitten IT-lafka vai mainoslafka vai vähän niin kuin molempia. Niin kai se on semmoinen hybriditeknologiayhtiö. Hybriditeknologiayhtiö. Niin. <laughs> niin, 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 tota, sen, sen, tiimelyksissä ollaan tavattu ja sä olit aikanaan head of blockchain businesses siellä. Ja. Siellä ja nykyään teet täyspäiväisesti näitä ja NFT ja näin poispäin. Kyllä, kyllä. Miten se lyö leiville? Äh, kyllä se ihan hyvin leiville lyö. Että, tota, äh, kyllä se hetken aikaa on tietysti kestänyt. Mä aloitin 2013 itse näiden kryptojen niin kanssa <coughs> tota, seikkailemisen. Ja, tota, äh, Joo, ja sitten se on ollut semmoista niin kuin, aikamoista aallokkoa, niin kuin varmaan kaikki on nähnyt että kryptomarkkinoita, kun ne menee silleen niin kuin, booms and busts, että, niin kuin, Kyllä. kestää aina pari vuotta bear marketia. Kyllä, ja kauppalehti niin. tietää aina kertoa, että nyt se on haudattu vihdoin, Kyllä. Vihdoin, Kyllä. vihdoin. se on Pitkomainen Ja. <laughs> Vihollinen on kuollut. Kyllä. <laughs> Kyllä. Joo, uh, mutta ei, aika sitkeä, se näyttää olevan loppujen lopuksi niin tuo kryptojen kuolema. Mm. tässä on tää, ehkä tämä iso juttu tässä. Mm -hmm. Mun mielestä tässä kaikessa, että jos ajatellaan, että tämä hajautettu asia. Sehän on täysin päinvastainen kuin mihin maailma on mennyt, varsinkin nyt tämän, tämän terveyskriisin aikana. Kyllä. Niin maailmahan on mennyt koko ajan niin kuin siihen, enemmän siihen, että isot on tullut kyllä. isommiksi ja sitten tuntuu, että pienyrittäjä on aj ajettu aika ahtaalle joka kyllä. paikassa maailmassa. Niin, äh, Tämä blockchain on täysin niin kuin antiteesi sille. Joo, kyllä se tavallaan niin kuin vapauttaa silleen. Öö, ja, ja niin kuin että jos miettii sitä, niin kuin, mä mietin yksi päivä sille, vaan, että, että, tota, et jos sulla on niin uusi uusia fiksuja jotka vaikka olisi menossa nyt isoihin tekkifirmoihin, vaikka sanotaan sitä Stanfordista tavallaan, ja sitten niin tulee olevan niin kuin hyvä palkka tavallaan siellä. Mutta sitten tässä kryptos on se, että sun niin kuin, ää, omistusosuus yleensä niin kuin asioista nousee aika paljon, kun siinä ei ole mitään välikäsiä tavallaan. Niin, niin tota, se voi olla toivottavasti sellainen asia, mikä niin kuin houkuttaa sitten niin fiksuja tavallaan ajautuu tälle alalle enemmän koko ajan. Mm. Me ollaan nyt vedetty taas 22 minuuttia tätä touhua, ja mulla on sellainen fiilis, kun tuo kollega on tällä hetkellä tosiaan vähän niin kuin karanteenissa, tai karanteenihan on sehan vanha ilmaisu, enää mm. ei tarvitse olla karanteenissa, mutta, mutta hän joutuu olemaan, olemaan tilassa, jossa hän ei voi ilman maskia nyt hengitellä kanssamme samaa ilmaa, niin Suomen mm -hmm. niin huomisen lähetykseen vielä toinen mokoma tätä? Kyllä se Koska haluaisin keskustella sun kanssa tästä vähän niin kuin isommasta kuvasta vielä enemmän, että okay. mihin, mihin toi, mitä tämä tarkoittaa meille. Sitten haluaisin kuulla myös sen, että jos tämä on nyt kultaryntäys mm. ja kaiken maailman hullut pyörii tuolla tota, hakkaamassa kiveä ja miettimässä, mistä suoni löytyy, niin mikä on se, mikä on se lapio- ja Joo, Eli miten tässä voisi olla messi silleen, että riippumatta siitä, että osutko siihen kultasuoneen mm. ostamalla oikein NFT-vai niin, et, niin kyllä. sä voisit silti hyötyä tästä. Joo. Käykö tämmöinen? Käy, oikein hyvin. No se on helvetti hyvä. Hän on äh, Tommi Joen takainen ja tämä on 23 minuuttia. Kuningas on kuollut, kauan eläköön kuningas. <tellä>